Hyvää iltaa arvoisat katsojat ja mukavaa sunnuntai-iltaa. Pieni hetki. Katsotaan nyt, että tämä toimii. No niin, näköisesti toimiva. Katsotaan, että äänet vielä kuuluu. Äänethän ovat lähes täydelliset. Ja Tättärää kysyy, että mitähän kerrottavaa nyt tulee. Mulla periaatteessa on yksi kerrottava asia. Rehellisenä miehenä, kuten tiedät. Mutta antaa sen, pidetään nyt sua hetki jännityksessä vielä. Morjesta vaan Katja. Runnari kertoo, miten hävisi mulle. Katja on ihan sekaisin. Nyt se on saanut auringonpistoksen. Vai liekö salama iskenyt, en tiedä. Tässä nyt kalapuikkoja lämmitin tuossa airfryerissa tai paistoon ja Tero limonaataa päällä. Tämä ei ole sillä tavalla ajateltu, että toi olisi mitenkään terveellistä toi Tero limu, vaan tämä on ihan maun takia ajateltu näin. Vähän vaihtelua Coca-Colaa. Ja tosiaan voin paljastaa teille Tättärää ensinnäkin tässä niin kuin parhaan tavan tehdä airfryerissa kalapuikkoja. Eli 200 astetta, 7 minuuttia yhdeltä puolen, kääntö, 7 minuuttia toiselta puolella ja sitten vielä kerran kääntöjä 7 minuuttia, yhteensä 21 minuuttia. Ja silloin kun on vähän enemmän semmoisia file-kalapuikkoja, niin ne on vähän parempia. Nämä on tämmöisiä, tiedä paljonko näissä nyt kalaa on, kai kalan nähnyt kai jossain, mutta ei tässä muuten ole. Odotetaan hetki, että tulee tuo erittäin hyvin sanottu paikalle. Jos hän tulee, niin minä olen häneen hieman pettynyt tässä, niin mä kerron sen asian. Muista hän ei tule tehnyt nyt vaihdot, se jatkuu taas vielä se pelit. Et nythän sieltä on hyvä hetki nousta, kun kärki uskoo ja voittoonsa kovasti, niin se on hyvä hetki nousta. Joo, nyt kannattaa tehdä vaihdos. Tänään on toi Kanadan peli. Miten vasta muuten se pelasi? Mä jo kerkesin unohtaa. Tässä on touhuttu kaikenlaista. Tuli nämä verhokki pestyä ja uudet pantuu tilalle. On siihen vielä varmaan aikaa. Sehän näkyy siinä, että siinä on paljonko siinä on. Ei siinä kelloaikaa näy, mutta muuten. Iltaa tuli kuntosalilta. Okei. Täällä tuli jo käyttösalilla. Eli mä en tiedä, nyt kun mä oon käynyt kuntosalin reenaamassa, niin mä oon tehnyt eri laitteita, niin tunti on mennyt yllättävän nopeasti. Et mä olen varsin hämmästynyt, miten nopeasti on aika mennyt kuntosalilla. Kertooko se siitä, että onko se kanava hyvä vai huono asia, että kuntosalilla tunti menee tosi nopeasti? Kaatissa on tähän parempia kuin kalapuikka Findus kullanräpeät kalafileet 360. Oliko ne Katja niitä, missä oli sisällä jotain tahnaa? Mutta nämä halpis kalapuikot, nämä on semmoisia halpoja, nämä on hyviä. Näitä on hyvä aina olla pakastimessa. Ja
Sitten kun näitä ostaa pakastimeen, niitä pitää pelit syödäkin, ettei vaan kerännyt sinne. Et monethan ostaa pakastimeen tavaraa ajatuksena, että syö jossain kohti, ja sitten ne saattaa olla vuositolkulla siellä pakastimeen. Katja laitot vaihdot voi tehdä ennen sitä 2.2. Joo, mäkin saatan vielä muuttaa pieniä muutoksia tehdä, mutta en mä kovin isoja tee, koska mulla on täydellinen joukkue. Ei siinä. Tein tässä tosiaan 2,5 tuntia ja sitten tulee alkaa noin jatkopelit. Saa nähdä, mihin pelit sitten kääntyy. Onko sitä ylöspäin nousua? Ei tulla, olisi hyvä kyllä nyt pyyhkästä tuolta ylös tuolta. Sulla oli jo pientä nousua tässä. Sellainen juttu, kun Emeli elää aina menneessä. Emelihan on menneisyyden vanki. Eli Emeli aina elää menneisyydessä, niin Katja nyt elää tulevaisuudessa. Mennään nyt Katja tässä hetkessä, ei lähdetä nyt tässä pomppimaan tulevaisuuteen. Minä elän tässä hetkessä ja Emeli menneisyydessä ja Katja tulevaisuudessa. Eetu sanoi, katsotaan kun nyt ei enää vaihdot, mutta ei tiedä eikä osata, niin mulla on sama. se on aina takuvarma. Eihän meillä Katja niin kuin suoraan sanoen, eihän meillä ole tätä hetkeäkään, ei me olla koskaan reaaliajassa. Johtuen siitä, että auringonvalo tulee 8 minuuttia myöhässä maapallolle. Mutta toisaalta me ollaan ollaan me siis nykyhetkessä, mutta me käytämme 8 minuuttia vanhaa valoa. Eli jos nyt aurinko sammuisi, niin 8 minuutin päästä tulisi pimeää. Mutta jos aurinko räjähtäisi, niin pimeys olisi kyllä paljon nopeampi. Johan sanoi, että toivottavasti tulee suuria yllätyksiä jatkopäässä, koska yllätykset on urheilun suola. No näinhän se on kyllä. Jalkapallossa nuo yllätykset on kyllä myös mukavia. Se on vaan monesti ne sattuu muille kuin omille pelaajille. Tai siis yllätyksiä ei tule muuta kuin sillä, että oma joukkue häviää. Timpuri uskoo Argentiina. Eikö Timpuri usko Norjaa, hei? Timpuri, sunhan pitäisi kannattaa Norjaa, kun sä oot siellä töitä tekemässä. Niin. Katsotaan näitä etäisyyttä. Kablien ja paljon tulevaisuutta. Joo, Haaland on kyllä hyvä, ei sitä voi kiistää. Mutta käytännössähän nyt on niin, että siis mikään joukkue, mitä me ollaan veikkailtu, että voisi olla mahdollinen mitalisuosikki, niin mikään niistä ei ole vielä pudonnut jatkosta. Toisaalta se edesauttaa siinä, että lohkot oli määrätty sen mukaisestikin myöskin, että ei oikeastaan mun mielestä ei ole mikään joukkue vielä pudonnut, mikä on meidän veikkailussa ollut kärkipäässä, vai onko? Niin Etelä-Afrikka oli tänään Kanadaa vasta. Se Emelin joukkue Etelä-Afrikka.
Vielä pari palaa. 5 kalapuikkoa tuossa tein airfryerissa ja kyllä nämä ihan ok on. Mä katsoin tuossa, kun semmoinen tuli puheeksi tuossa, kun Suomessahan myydään leikettä, lihaleikettä, missä on vain 80 ja 70% lihaa. Ja ne mainostetaan jopa Steak-nimellä. Eli aika mielenkiintoista, mutta siellä paketin takana lukee, että siinä käytetään myöskin maissijauhoja. Eli näyttää ihan niin kuin leikkepihviltä, mutta se on 80% jauhoja on osa. Oliko se Snellman, ei Snellman, niin kuin HK:lla oli ja sitten mikä se toinen oli? Oliko Hatria? En tiedä mikä on Repelwerksi. Rockabilly Reber, mutta en tiedä mikä on Repelwerksi. Katja, lain mukaan nimessä ekana saa olla vaan se, mitä siinä tuotteessa on eniten. Mutta siltähän ei ole kyse, Katja, että onko siinä eniten. Jos pakataan paketti, mikä näyttää esimerkiksi porsaan leikkeeltä, ja nimikin on sen mukainen, ja Steak lukee vielä, niin kuitenkin siinä maissijauho seassa, eli se on ruiskutettua lihaa. Miettikää sitä, ruiskutettua lihaa. Niin semmoista meille myydään ja hinta on melkein yhtä kova. Ai tubettaja, okei, en tiedä, en ole tommoista. Mä aika vähän katselen noita tubettajia kyllä, että. Tuossa oli eilen esimerkiksi telkkari, katsoin hetken Kikkiä ja siellä mentiin johtajan matkassa, mutta en mä jaksanut sitä katsoa. Sitä ei enää niin jaksa katsoa. No on niin kaikkea aikansa. Sitten mä katsoin Lauri Halista tänään hetken aikaa ja sama laivyhän siellä pyörii, mitä on pyörinyt iät ja ajat, niin ei vaan jaksa. Timpuri myös rento jätkä. Niin. Vähän niin kuin meikäläinenkin Timpuri. Mutta joo, nyt mä paljastan sen jutun tässä, kun joku haluaa tänään paljastuksia. Tämä oli tämä nimimerkki, tai epäili paljastuksia, tämä nimimerkki Tättärää. Kysyi, että mitähän kerrottavaa nyt tulee. Mä voin kertoa teille, arvoisat katsojat, ja mä olen vähän pettynyt tähän erittäin hyvin sanottu, kun hän ei tarttunut tähän asiaan. Mutta mä näytin teille aamulla hymypoikapatsasta, muistatteko? Eli mä näytin hymypoikapatsasta, mutta mä en missään vaiheessa sanonut, että minä olisin sen koulussa saanut. Eli kukaan ei sitä kritisoida. Mä näytin ja sanoin, että kaapista löytyi tämmöinen hymypoikapatsa, että näähän on aina ansaittuja. Näin mä kerroin, mutta mä en missään vaiheessa sanonut, että minä olisin koulussa saanut sen. Kukaan ei tätä niin kuin kritisoinut, että se ei olisi mennyt ihan täydestä, mutta en mä nyt viitti tuommoista valehdella, kun ei mulla ollut koulussa semmoista käytöstä, että mä olisin hymypoikapatsaita saanut. Eli se on jonkun toisen, mutta se taas kenen se on, ei kuulu tähän millään tavalla, mutta se on totuus, että se oli hymypoikapatsas ja se oli sitä vanhaa HN 53 laatua, mutta minä en ole sitä koulussa saanut. En todellakaan. Katselat runnari tykkäs, voi pistää linkin myymmirunnari. En mä tiedä tarvinko, ei mulla oikein riitä kesällä aika katsella videoita, kun mietin tässä, että mulla on nämä lähetyksiä ollut. Nyt mulla on tämä iltalähetys, huomenna ei tule aamulähetystä.
Eli ensi viikolla on taas niin paljon muuta puuhaa, niin en mä oikein jouva katsoa noita videoita. Kun mun pitäisi periaatteessa katsoa telkkarilta tai tässä, niin ei jotenkin jaksa. Mä oon omalla tavalla, kun mä oon videon tuottaja enkä niinkään katsoja. Mä oon tehnyt siis 19 vuotta tulee nyt täyteen pikkuhiljaa tätä videon tekemistä, niin mä en ole niinkään katsoja, mä oon enemmän sen videon tekijä. Että monilla muillakin on sama juttu. Katja, en olisi arvannut hyvin vedätit. Joo, tai en mä oikeastaan vedättänyt, mähän kerroin vaan faktat, että mielenkiintoista, että katsojat veti johtopäätöksen, että mä olisin koulussa saanut hymipoikapatsaan. En ole saanut. Mähän opettaja löin toisella luokalla naamatauluun, että semmoinen on mun alakoulussa, että opettaja tuli kesken tunnin repimään mut takkiin päälle, niin vaistomaisesti puolustauduin ja osui opettaja kasvoihin lyönti. Eli tämmöinen oli mulla. Oli lähellä, ettei kasvatuslaitokseen pistetty, niin ei se hymypoikapatsas siinä mielessä olisi mun juttu ollut. Mutta mä en sitäkään silloin tehnyt niin kuin millään tavalla pahuttaa. Se oli vaan semmoinen puolustautumisreaktio, kun opettaja kävi suoraan ryysyihin kiinni. Entisaikana opettajat oli kyllä aikamoisia kyllä. Ne kävi suoraan tukkaan kiinni ja pilliin kiinni ja karttakeppi viuhu ja niin edespäin. Et se oli sitä kansakoulua se. Eihän nykypäivänä ole, jos opettajat olisi syytteessä, jos ne tuommoista harrastaisivat. Mutta entisaikaan. Mitä? Siellä oli äsken 7 yläpeukkuja. Kuka kehtasi ottaa pois? Ilmoittaudut tuossa satissa, niin katsotaan toimenpiteitä sulle, kun kehtaat yläpeukun ottaa pois. Kanavassa kyllä sillä patsassa olisi pitänyt hirrata. Katsotaan, että juu, ennen opettajat piti kuria, karttakepille sormille. Joo, kyllä, tukkapöllyä ja. Ja toikin, miksi tuo opettaja kävi mun kimppu, oli semmoinen, kun oli kylmä ja mä olin saanut just uuden takin. Ajatelkaa, kun köyhä ihminen on perhe ja sitten kun saa vihdoin ja viime uuden takin, niin totta kai mä menin se takki päällä kouluun ja kun oli kylmä, niin mä pidin sitä oppitunnilla. Ja silloin opettaja hyökkäsi, että vie takki pois, mä sanoin, että en vie. Niin se kävi suoraan niin kuin takkiinkin ja repässä ja vetoketju hajosi. Eli se niin kuin rikkoi mun takin suoraan niin kuin kylmiltään siitä vaan. Niin siinä tilanteessa mä sitten puolustaudun ja löin takaisinpäin. Eli tämmöinen tilanne, että kyllä mä sanoisin vähän, mutta ei siitä tullut sitten kuitenkaan isompaa juttua, koska sehän oli totuus, että se opettaja kävi minun käsiksi ja repi mun uuden takin vielä. Ja siinä ei ollut edeltänyt mitään tilannetta, ei ollut mitään semmoista niin kuin, sanotaanko tilannetta siinä luokassa. Ainut, että mulla oli se takki vaan päällä. Miettikää. Nykyaikana voit pukeutua oppitunnilla miten haluat nykyisin. Paitsi nykypäivänä taitaa olla kännykkäkielto on koulussa. Mitenhän sekin käytännössä toteutuu? Eetu sai niin hyvä joukkue, että menee runnallisesti ohi, että heilahtaa. Onneksi sanoit, että te vaihdot muuten olisi unohtunut, että en olisi päässyt sun ohi. Totta kai kerrotaan kaikki tämmöiset jutut, että sehän on reilu kilpailu ja paras voittaa, ei mitään taktikoida sen kummemmin. Mä en välillä itsekään noin tunna. Katja on mua monesti muistuttanut, että muistahan vaihdot, että se on ihan hyvä muistuttaa vaihdoista. Timpuri on ihan sekaisin näköjään. Taas kerran timpuri on ihan sekaisin, eli Etelä-Afrikka voittaisi Kanadan 3-0. No ei voita kyllä. Kyllä Kanada sen vie, kun se on omalla tavalla niin kuin omalla maaperällä. Katsotaan, kännykät otetaan tunniksi pois, mutta kakaroilla voi olla monta kännykkää. niin varmaan joo. Eetu saa timpurin vetää jotain Norjan kama. Niin no. Kyllä se Kanada sen voittaa, mä oon samaa mieltä. Täytyy 10 jälkeen käydä katsomassa, mikä tämän Eetun uskomattoman hyvä joukkue on. Se on mielenkiintoista, Eetu, tämäkin. Katjalla on täydellinen joukkue, mulla on täydellinen joukkue ja sulla on täydellinen joukkue. Kuitenkin meillä on erilaiset joukkueet, että tämä on joku taas matemaattinen
virhe niin sanotusti, tai miten se nyt onkin. Timpuri sanoo huh. Tuleekohan toi muuten mistä toi? Tuleeko se kolmoselta toi ottelu? Nyt meni vielä liian pitkäksi. Jumalaut, se tulee vielä TV2, hyvä. Tuo kolmosen kanssa on pikku murheita ollut ja täällä on monia, jotka ei näe sitä ollenkaan, niin kakkoselta. Hyvä. Loistava juttu. Kyllähän tuo Elisa teki semmoiset tempaukset ja tänäänkin muuten oli Elisa lyhteelle poikki, että nyt kun se tulee TV2, niin Eliesa ei pääse sitä nyt sotkemaan. Se on kumma, että tuo Elisa on mennyt tommoseksi, kun muistetaan niin kun nämä puhelinyhtiöt monet, niin joskus Telia oli hyvin toimiva, mutta Telia rupesi sitten säpeltää ja meni huonoksi, eikä ole sieltä noussut. Sen jälkeen sitten joskus tuossa parikymmentä vuotta sitten DNA rupesi häröilemään. Silläkin oli ihan hyvät toiminnot, mutta se rupesi niin kuin laskutuksissa ja muista temppuilemaan. Ja silloin tuli vaihdettua Elisaan DNAlta. Nykyisin DNA taas toimii ihan hyvin ja mukavasti, mutta silläkin oli sellainen hankala hetki. Ja nyt Elisa tekee tätä samaa. En tiedä, onko ne keskenään sopinut, että ne välillä häröilee, että porukka sitten vaihtaisi noita liittymiä. En tiedä. Voihan se olla. Katja sanoi, että MTV3 Elisa-sotku aivan uskomatonta. Eemi sanoi, että Katja muista. Mikäs lippu toi on, Eemi? Mä en Eemeli tässä äsken sanoin lähetyksessä, että täällä on pari henkilöä. Eemeli elää menneisyydessä ja Katja elää tulevaisuudessa. Me muut elämme tässä nykyhetkeä tällä hetkellä. Kuulko sä oot Luxemburgin? Okei. Niin mä sanoin just Eemeli elää menneisyydessä ja Katja tulevaisuudessa. Se on vaikea yhtälö. Miettikää, kun Eemeli ja Katja olisi samalla liukuhihnalla töissä. Niin Katja työttäisi porkkeja liian nopeasti ja Eemeli liian hitaasti, niin kyllä olisi hankalaa. Keskiväli olisi tyhjä. Eemeli uskoo Kroatia. Miten se Eemeli sun Etelä-Afrikka tänään, niin miten sä siihen olet ottanut kantaa? Sähän olit se Hollanti uskovainen ja hollantilaiset meni aikoinaan tuonne Etelä-Afrikkaan, eli periaatteessa Hollanti pelaa tänään Kanadaa vastaan. Kanavasat ostin Elisalta melkein 2 vuotta sitten TV, aivan paskaa ja nyt kauppa puretaan. Okay. Timo, sä oot kuuko, kato ukko herännyt. Sunnuntai-ilta ei kello 8. Niin. Hyvät on kuukolla unelahjat kyllä sitten. Onko kuukolla niin puhdas omatunto, että se pystyy nukkuu ympäri vuorokauden? Voihan se olla näinkin. Eetu sanoo, että Eemeli ampuu sarjatuilla kaikkia maita, niin väkisin aina joku asuu. Joo, mutta Eemeli lukitsi Hollannin. Että vähän samasta asiasta mä tuossa urputin Eemelille, että se sanoo niin paljon vaihtoehtoja, että joku väkisinkin osuu, mutta Eemeli lukitsi tuon Hollannin. Eli siitä Eemeli ei pääse nyt luikenemaan, että Hollanti on sanottu. Ja mä en ole vielä lukinut, vaikka mä uskon Espanjaa, mutta mä en vielä tässä vaiheessa lukitse. Eemeli sanoi, että eikö Alankomaiden ole punainen, valkoinen, sininen, ajat autoa tässä samalla. Mun mielestä toi ei kyllä näytä niin. En tiedä kyllä.
Onko mun puhelin? Mulla on nyt tekoäly, ei pelasta tässä. Katsotaan, mutta löytyykö täältä lippuja. Ei näköjään löydy tuolta. Ei, tästä ei löydy lippuja. Kanava sanoi, että olisi ne voinut vaihtaa uuden laitteen. Näkivät muussa varmaan hankalan asiakkaan. Joo, mun mielestä Elisa muakin kusetti viimeksi, kun mä kävin niin pyytämässä yhteysnopeuden alennusta. Ja ei siinä mitään, yhteysnopeus aleni, mutta siitä tuli vuoden sopimus, mitä mä aikaisemmin mulla ei ollut. Mulla oli semmoinen, että voi irtisanoa milloin vaan, ja mä kävin vaihtamassa, niin pisti salakavalasti siihen vuoden sopimuksen. Eli Elisa kusetti mua törkeästi. Mutta sinänsä sille ei väliä, kyllä mun käyttö on, mutta kun mulla on yleensä, kun mä ostan jonkun palvelun, niin se täytyy olla semmoinen, että mä voin irtisanoa silloin, kun siltä tuntuu. Kuinka se taitaa olla samanlainen, mutta kirkkaampi. Timpurin mielestä Messi voisi pärjätä yksinkin. Ei lähdetä siihen Messi-Ronaldo-keskusteluun tässä vaiheessa. Katsotaan nyt vähän enemmän taas pelejä. Kun se ei johda mihinkään, se ei niin kuin johda se keskustelu. Katja tietää sen, että se ei johda mihinkään se keskustelu. Messi ja Ronaldon suhteen. Molemmat on hyviä pelaajia, vaikka Ronaldo on tietysti parempi, mutta kuitenkin keskustelu ei johda siitä mihinkään. Ei mä saa toimita Google-laitteelle. Katsotaan nyt Eemeli vähän, miten siinä Hollannille käy. Eli nythän tänään jatkuu pelit Etelä-Afrikka-Kanada-pelillä. Ja sitten huomenna tulee Brasilia-Japani. Sekin tulee aika ihmisten aikoihin 8 alkaa. 12, en kyllä jaksa katsoa. Ja Hollanti-Marokko tulee tiistaina 04.00. Eli Eemeli, nyt sulla on tiukat paikat tiistaina. Marokko on tosi paha joukkue. Katsotaan Hollannin lippu tai Eemelin laittama. Miten Eemeli autolla ajaisi pistää tämmöisiä lippuja? Ei, Eemeli, se hemetti sekoitiko nyt jonkin toisen maan lippuun. Niin eikä tuo Hollannilla ole tuommoista keskimerkkiä tuossa, vai onko se joku siirtokunta, en mä tiedä. Katsotaan nyt se Hollannin lippu. Punainen, valkoinen, sininen on Alankomaiden lippu. Mutta ei siinä keskellä kyllä mitään ole. Kuinka sä oot kaikki ihan sekaisin pyhäpäivä? Niin no. Kesä on tehnyt tehtävänsä. Niin se oli Kroatian lippu, missä oli keskellä jotain, okei, joo. Eli Eemeli sekoili ensin ja sitten pisti ton oikein. Toki Eemelihän saattaa kyllä Kroatiaa kannattaa myöskin. Muistaakseni Eemeli on kehunut myöskin Kroatian
Kroatian jalkapalloilija, jos oikein muistan, mutta siinä on tietysti... Ai juu, nyt mä tiedän miksi Emeli sekoili, koska Kroatia pelaa Portugalia vastaan, niin Emeli sekoili siinä. Emeli tykkää Kroatiasta, kun sillä on melkein samanlainen muuten lippu. Punainen, valkoinen, sininen on Kroatiallakin. Ja muuten Paraguaylla on punainen, valkoinen, sininen. Ja Paraguay kohtaa Saksa. Muistaakseni Emeli jotain puhuu Paraguayn hyvyydestäkin. Onko toi lippu nyt Emelille niin tärkeää näköjään? Eli punainen, valkoinen, sininen on Hollannilla, sitten on Paraguay, siinä on joku tähti tai joku keskellä, tuosta ei näe. Ja sitten Kroatilla on tommoinen kruunu siinä. Eli samanlaisia lippuja. Ja muistaakseni Emeli puhui, että Kroatia voittaisi jopa Saksan. Ja. Tämähän ei ole siis mitään olutta. Tämä on San Pellegrino Italian Sparkling Drinks Zero. 0 sokeria limonaatta. Ja tuossa on C-merkintä, niin tarkoittaakohan se... Olisiko se sitten noiden sitruunoiden väkeysaste? Joo. Eli tässä on 13 kaloria tässä on energiaa. Kuuko se, oliko se Paraguay, se yksi kannatti olla rintavarustus kunnossa? Kuuko, nyt keskitymme jalkapalloon. Ei tämmöistä tänne, Kuuko. Joo. Kanava sanoi, että lipusta tuli mieleen vieläkö Emeli tekee tuomarin hommia. Niin, vai onko siirtynyt juomarin hommiksi? Me emme tiedä. Emeli taitaa kyllä olla raitis nykypäivänä. Katja katselee taas tulevaisuuteen. Katjan mielestä seuraavat voittajat on Saksa, Brasilia, Marokko. Miten sä unohdit Portugalin, Katja? Paha virhe. Niin ja Kanadan. Kanadahan on seuraava voittaja. Emelin mielestä Paraguay saisi voittaa. Sano se Emeli yksi paragualainen pelaaja. Vaikka ei siinä sinänsä väliä. Kyllä mäkin jääkiekossa sanon välillä, miten pelit menee, vaikka mä tiedän vielä jääkiekkojen nimeä. Emeli on just fudispelistä matkalla kotiin. Kuuko sä oot Larissa Riguelmesse fani? Joko sä oot hakenut Kuuko Facebook-kaveriksi? Kyllä siinä on muija ihmeissään menee tonne futisturnaukseen ja katsoo, jos se Suomesta pistää Kuuko kaverihakua, että mielenkiintoista. Katja on kassannut auringon pistoksen tänään. Nyt mä oon huomannut, kun Kuuko sanoi, että täällä on monet sekaisin sunnuntain, nyt sen kyllä huomaa. Katjakin on ihan pökeryksissä, kun se laittoi täällä, että Etelä-Afrikka voittaa Kanadan. Mitähän nämä on näin pökeryksissä tänään? Että...
Kuukko, sä oot kyllä kotietu vie Kanadan jatko. Mä oon samaa mieltä, että sillä on iso vaikutus tuolla kotiedulla. Eetu sanoi, että paragualainen. Almiron, joo tiedän kyllä tuo Almiron. Emeli sanoi, että Kanava ei Paraguay voittaa. Emeli ei tykkää Saksasta. No ei munkaan mielestä ole Saksalla erikoisen hyvä joukkue. Vielä kun siellä tuo Havertzi kärjessä niin mutta Saksa on semmoinen vahva jyrä. Ja mä en tiedä, kun täällä puhutaan näistä joukoista, puhutaan jostain Argentiinasta ja Portugalista, Saksasta ja näin edespäin, niin jotenkin toi Brasilia unohtuu keskusteluissa. Et monikaan, aika harva niin on sanonut, että Brasilia voittaa, niin se on mielenkiintoista kyllä. Koska Brasilialla on aika hyvin pelaajia myöskin, ei se ihan niin kuin onneton joukkue on nyt matkassa. Ja Brasiliahan on lähellä kotijoukkue melkein tuo, kun pelataan tuolla Etelä-Amerikassa ja tuolla päin. Emeli, nyt muuten, muistaakseni viimeis, kun mä sanoin sulle, että Ronaldo tekee 2 maalia, eikö se taisi olla Hakke, kun Hakke kysyi, että pelataanko Kelan rahat tulokselle, niin olisi kannattanut pelata. Mutta Emeli, nyt kun sä menet kioskin ohi, niin pistäpä Kanadalle 5, se on varmaa rahaa kyllä. Emeli, sä veikkaat Kanada poimikaan. Joo, kioskin kautta Emeli, kannattaa melkein Kanadaa harkita pelillisesti, jos pelailee. Enkä tarkoita mitään uhkapelejä, vaan ihan veikkauksen peliä, mikä on kai Suomessa vielä sallittua toistaiseksi ainakin. Mutta mun mielestä toi on hyvä tähän sunnuntai-iltaan, just toi vähän niin kuin lämmitellään meitä uudelle kierrokselle, niin tulee tämä Etelä-Afrikka ja Kanada. Ja 10 alkaa, niin se on niin kuin ihmisten ajoissa suurin piirtein vielä katsottavissa. Että onhan nuo yöpelit aika raskaita, jos niin ei muuten valvo öitään. Katja sanoi, että jos näissä eläisi jossain viime vuosituhannella, kuten runnari, niin varma tappio. Ai viime vuosituhannella. Joo. Katsotaan nyt, Katja, ei vielä nielasta ennen kuin tipahtaa. Oli aika paha nyt, aika paha oli kyllä, joo. Mutta Katjahan on tulevaisuuden ihminen, niin hän katsoo menneisyyteenkin, että se on niin kaukana. Emeli ei sentään 1000 vuotta takanapäin. Emeli on mennyt yleensä kuukausissa ja vuosissa tämä taaksepäin katsominen. Emeli runnari on 90-luvun miehiä jalkapallossa. En ole kyllä. Mä oon Emeli sitä aikaa, kun Aulis Virtanen selosti Englannin liigan matseja. Mä oon sitä aikakautta. Eli TV2 alkoi Englannin liigan ottelut ja Aulis Virtanen selosti. Mä oon sitä aikakautta. Eli se oli ihana aikaa. Ja sitä ennen kuin Aulis Virtanen selosti Englannin liigan matseja, niin mulla oli semmoinen moniaalto radio, millä mä kuuntelin Englannissa pelejä. Ja kyllähän se oli vaikeaa siis omalla tavallaan kun ne englantilaiset yllättäen selostaa englanniksi. Ja se ei ole Amerikan englantia, vaan se on englannin englantia, niin kyllä siinä oli vaikea pysyä välikärryllä, mikä on tulos tai tilanne, mutta sitten ne luettiin jotain nimiä, niin niistä pystyi päättelemään. Mutta joskus moniaaltoradio kuunneltiin ja suhisi välillä ja sitten kuunneltiin englantia jalkapalloa. Eli sehän oli se moniaaltoradio, millä pystyi kuuntelemaan englantilaisia pelejä ja lisäksi pystyi poliisiradioa kuuntelemaan. Sehän oli joskus suosio Suomessa. Mitä aikaa? Se oli jotain 70-80-lukua, eikö 70-lukua se taisi olla? Vai oliko se 80-lukua? No en muista.
Timpurimiesten kotietu ei vaikuta mitään, Etelä-Amerikka kova joukkue. Se on kyllä Etelä-Afrikka timpuri, mutta ei olla turhan niukkoja tässä. Leksa sanoi, että Aulis Sametti Virtanen selosti myös Tuton matsia. Niin Aulis taisi olla turkulainen. Mutta ei se sen selostuksessa näkynyt kyllä, että sillä oli Aulis Virtasella oli aika hyvä se ulosanti, ei ollut mitään Turun murteella pilattua. Katja, sä itse osaa ralli englantia ja Italia englantia aikamoista, siitä ei saa kukaan tolkkua. Joo, tuo englanti on mun mielestä aika hankala, mutta kyllä tuo englanti on ihan ok, että kyllä mä englannilla pärjää hyvin ja osaan jopa puhuakin, mutta ja espanjaakin jonkun verran, että mun mielestä kun mä kävin siis puoli vuotta Espanjan kurssilla ja sitten kun viimeksi oli tuossa Espanjassa, ja sama kun katsoo La Bromissa kartanosarjaa, niin siellä kuulee niin jotain, kun ne puhuu, niin ymmärtää osaa, että se on mielenkiintoista kyllä. Et kun espanjalaiset akatkin aplatti niin perkeleesti, niin mä tajusin osan, mitä ne puhuu siinä, niin se on aika mielenkiintoista. Mutta on se jotain aika vielä vajanaista. Englantilaisesta kun puhuu, niin mä ymmärrän paljon enemmän tietysti. Ja kyllä tuolla englannilla pärjään ihan hyvin maailmalla, että se ei ole mikään ongelma. Mutta puhekieli on puhekieli, kirjallinen kieli on sitten tietysti paljon haastavampaa. Katja sanoi, onneksi ette ostaneet kämppää Espanjasta. Joo, se olisi ollut huono juttu. Siellä on hinnat noussut ihan pilviin ja se oli semmoinen ajatus monta vuotta kyllä, että sinne, mutta kun sen tilanteet muuttui niin paljon, tuossa paljon vaikutti myöskin kun oli tämä korona, niin se vaikutti tuossa, että omalla tavallaan se ei ole niin houkuttava kuin silloin aikoinaan oli. Koska silloin asuntojen hinnatkin ja vuokrat oli paljon halvempia ja ruoka paljon halvempaa ja muuta, mutta kyllähän tämä EU on tietysti tehnyt tehtävänsä ja korona-aika vaikutti paljon. Että kyllä tietysti semmoinen jatkuva lämpö, niin on se omalla tavallaan hyvä, että Suomessa on väli vähän viileämpää. Mutta kyllä se oli ihan niin kuin ajatuksena, että säästää ja ostaisi Espanjasta jonkun luukun tai sitten vuokralle, mutta ne luukutkin meni niin kalliiksi, että ja Espanjassa on aikamoinen se torakka- ja kosteusongelmat, että mehän käytiin sillä tavalla tutustumassa niihin paikallisiin, niin siellä oli kämpissä, niin semmoinen home- ja kellarihaju oli, että huh. Katja sanoo, että mitä Suomessa sanotaan byrokratiasta, niin Espanjassa se vasta onkin. No joo, Katja, jos menee yrittäjäksi, ne varmasti onkin, mutta eihän tavalliselle kansalaiselle, niin jos suomalainen muuttaa Fuengirolaan, eihän se törmää tuohon Espanjan byrokratiaan ollenkaan. Eli se on hyvin vähäistä, mitä joutuu olemaan espanjalaisten kanssa tekemisissä. Et siellähän on, siis tuolla Fuengirolassa on semmoisia suomalaisia, jotka on asunut sieltä 5-10 vuotta, eikä ne edelleenkään osaa puhua edes espanjaa, että Fuengirolas pärjää ihan suomen kielellä, kun siellä on suomalaiset lääkärit, suomalaiset hammaslääkärit ja autokoulut ja kaikki on suomen kielellä saa sieltä. Niin siellä ei periaatteessa tarvitse suomen kieltä ollenkaan. Ruoan nyt jokainen osaa ostaa kyllä ilman kielitaitoakin. Kanava sanoo, että jossain peleissä tulee intian englantia puhuvia vastaan joka kerta yhtä koominen kohtaaminen. Niin ja mites tää Suomen englanti, sehän on tuo ralli-englanti meidän Suomen, what you say, ja niin edespäin. Mutta kyllä silläkin pärjää yllättävän hyvin tuon ralli-englannilla. Omalla tavallaan ulkomailla on rasittavaa, kun ne paikalliset yrittää puhua suomea, niin se on aina tietynlainen rasite, mutta kyllä senkin kanssa pystyy elämään. Katja sanoo, että osanottanut Intiaan kyllä aikamoista. Niin. Eli hindin kielen ja englannin sekoitus, joo, kyllä.
Palmu sanoi, että suomen englanti on kuitenkin ymmärrettävää englantia. Mutta suomalaiset puhuu englantia niin kuin samalla kuin suomea, eli sanat puhutaan suomalaisittain. Mutta joo, kyllä sen pystyy ymmärtämään, jos se on kovin hankalia sanoja. Katja sanoi, että kyllä moni kiittää Suomen ralli englantia. Palmu sanoi, että ei sitä tarvitse hävetä. Niin mä en tiedä, onko se ollenkaan häpeämiskysymys, että mä en ole ajatellut edes näin sitä. Koska jos mä oon ulkomailla, niin jos mä puhun siellä, niin ei mua kyllä hävetä yhtään, vaikka en mä osaa kieltä tai puhu mitä sattuu, niin ei mua niin kuin hävetä. Mitä siinä olisi häpeämistä? Meillähän on Suomi täynnä näitä muualta tulleet, jotka ei osaa, mitä sinne sano? Puhuu tälleen, niin tuskin nekään häpeä sitä puhettaan. Miksi suomalaisen pitäisi hävetä? Tota aspektia mä en ymmärrä kyllä ollenkaan. Eli mitä sä haet sillä, että miksi sitä pitäisi hävetä? Paitsi, hei niin joo, sä tarkoitat Palmu sitä, että suomalainen luonnehan on se, että jos joku tekee jotain, niin sen täytyy hävetä sitä. Mä muistan joskus aikoinaan, oliko se Lenita Airisto, kun se valitti valkoisista tennissukista, kun suomalaisilla miehillä on. Mä mietin vaan, että mitä helvettiä se sille kuuluu, jos nehän oli halpoja joskus aikoinaan ne valkoiset tennissukat. Niitähän ei sillä tavalla ehkä enää olekaan, tai sitten en ole kiinnittänyt huomiota, tai sitten se malli on muuttunut, mutta aikoinaanhan ne oli ihan hyvät sukat. Ja toinen asia on tämä vyölaukku, niin mähän olen käyttänyt sitä aina, mutta Katja, mähän olen siellä viime vuosituhannella, mutta kuitenkin olen käyttänyt vyölaukkuja ja todennut, että se on paras varuste, mitä miehelle voi ulkomailla olla, on tuo vyölaukku. Siihen saa kaikki tavarat ja se on koko ajan tuossa edessä, että Nythän nämä on ruvennut käyttää semmoista, niin kun vedetään tästä olan yli semmoinen vyölaukku. Niin se on mun mielestä aika typerän näköinen ja tökerä. Kauhea pussu. Vai onko se nyt, että hei, voiko se johtua siitä, kun mä olin aikoinaan ulkomailla ja mulla oli vyölaukku, mulla oli niin vähän rahaa, niin pystyi tulemaan tuonne pieni pussi. Just ei meni speedot peitti se pussi. Mutta nyt kun on niin näillä menee tästä yli, niin niillä on niin paljon rahaa siellä mukana, että niillä pitää olla iso pussi. Voihan se olla. En mä tiedä. Ei tiedetä eikä osata. Katja, Timpuri, pitääkö sinua vetää suomen tai englannin kieltä Norjassa? Tuskin. Mutta Timpurihan osaa ruottia. Timpurihan on syntynyt Ruotsissa. Ja Ruotsillahan pärjää Norjassa ihan hyvin kyllä. Kuukossa se olkalaukku on vähän hintavaa, joo ja iso. Timpuri, että kaikki ulkomaalaiset puhuu englantia täällä. Kates on niin, joo, se olan yli on rikkaiden vyölaukku. Niin joo, aivan. Timpuri ymmärtää jonkun verran, mitä puhuvat. Mulla oli hauska tilalle aikoinaan Norjanassa. Mä oon ennenkin kertonut sen. Ja silloin kun mä olin töissä tuo Norjassa ja Sitten mä ajattelin, että mä ostan niin kuin lahjaksi eräälle henkilölle, niin ostan lahjaksi niin. Siellä oli semmoinen kauppa, semmoinen aikuisten kauppa, oli tuossa Norjassa. Taisi olla Kungsgatanilla sekin, en ole kyllä ihan varma, mutta siinä aika lähellä. Niin siellä oli semmoinen aikuisten tavaratalo niin sanotusti. Ja sitten siellä ikkunassa oli semmoinen huulipuikko, mikä oli tietyn mallinen, ymmärrätte varmaan mitä tarkoitan. Oli sen mallinen. Mä ajattelin, että mä voisin ton ostaa. Ja sitten mä menin sinne kauppaan ja siellä kaupassa oli norjalainen myyjä, mikä ei osannut myöskään englantia, enkä mä itsekään silloin osannut sitä oikein puhua. Ja sitten mä menin siihen tiskille ja rupesin selittää, että näytin tonne lipstick ja näytin näin tällä tavalla tämmöisiä elemerkkejä, niin se myyjä katsoi mua hetken aikaa näin ja sitten se rupesi katsoa vähän sillä toisella tavalla. Niin mä aikani siis selitin, että mä lähdin kävelemään sieltä. Ei se tajunnut niinku mitään ja se luuli, että joku perverssi, mikä tuli ostaa.
jotain muuta asiaa. Joo. Siinä oli semmoinen tilanne, joka vähän niin kuin itsellä, niin kuin, no ehkä silloin tuli jo häpeän tunteita, voi olla näin, koska miten mä nyt sanoisin, että se käsitti se vähän väärällä tavalla se myyjä. Katseet kertoivat kaiken, että siinä ei tarvinnut, mutta oli kyllä mielenkiintoinen tilanne. Ja se lähti siitä, että mä ajattelin, että tossapa tommonen hauska juttu ja mä en nyt loppupeleissä tiedä sit, jos mä olisin pistänyt sen lahjaksi, olisiko se enää ollutkaan sit niin hauska. Voi olla, että lahjan saaja ei olisi pitänyt hauskana, mutta joo, tämmöinen tapahtui. Ja. Mutta siitä on vuosia aikaa, se oli 80-luvun puolivälissä. Ehkä se on jo unohdettu. Aino Eemeli tietysti muistaa sen vielä. Katja, nykyään huulipuikko doping-aineen. Niin. Mitähän niissä olisi loppupeleissä sitten Katja ollut niissä huulipuikoissa? Sitähän emme tiedä myöskään. Mutta oli se kyllä. Kaikkea hauskaa sitä sattuu elämässä kyllä. Sitten siinä oli yksi heppu, mikä oli ruotsinkielinen, syntynyt, tai se oli Suomen ruotsalainen, vai onko se nyt ruotsin suomalainen, kumpikin. Niin elää legendana siellä, joo. Niin ajettiin sen kanssa Oslossa autolla ja niin me ajettiin siinä Kungsgatanilla menemään ja se oli semmoista ajankulutusta siinä, vaikka oli pitkiä työpäiviä, niin väliin siinä oli vähän aikaa niin käydä pyörähtää esimerkiksi kaupoilla tai muuta, niin ajettiin siinä Oslossa ja se oli Kungsgatan, mikä oli tämmöinen tyttökatu. Niin se ajoi sillä Volvolla ja ajoi sille reippaasti, niin se jäi kattoon, kun siinä oli jotain naispuolisia oli tienposkessa, niin jäi katsomaan niin ja se täräytti toisen auton perään aika lujalla vauhdilla. Että kyllä siinä palattiin äkkiä todellisuuteen niin sanotusti. Eli pari tuommoista hassua tapahtumaa Oslossa kyllä. Joo. Ja makkarahan siellä oli ihan hirveän makusta. Sen erehdyin jostain kerran ja että se pystyy olemaan pahan makusta. Mun mielestä Oslo niin kuin keskikaupunki mun mielestä on aika pieni. Et mä jotenkin ajattelin, että se on isompi, mutta se oli mun mielestä aika pieni. Se oli äkkiä kävelty ne paikat, mitä siinä nyt oli. Eli omalla tavalla Oslohan jää niiden mäkien väliin sinne. Tiiviset makkarat ei ole hyvin, salami ainut hyvä. Se voi muuten olla näin, että salami olisi ollut syötävä, mutta ne tavalliset makkarat, niissä on joku ihme. En mä tiedä, kaataako ne liikaa kuminaa niihin vai mitä ne tekee. Olisiko siinä kuminaa sitten niin paljon tai jotain, mutta se maku on aika hirvettävä. Katja sanoi, että salami on kaikkialla hyvää. Niin, tehdäänkö muuten salami hevosen lihaa? Meetwursti ainakin ennen tehtiin ja salami kai se on meetwurstissa on kai salamikin. Hei, muistakaapa yläpeukut, kun mä pidän muutaman päivän paussia tästä livettämisestä. Mulla on tuossa vähän muuta projekteja ensi viikolla, niin ei tule aamuliveä huomenna, ei vaan pysty. Olen mä aika aktiivisesti tehnyt, vai myönnätkö Katja, että on aika aktiivisesti tullut näitä livejä nyt? Ja nämä ei ole tullut sille väkisin tekemällä, vaan nämä on tullut tästä niin ohi mennä ihan hyvällä fiiliksellä. Että se on mun mielestä hyvä juttu. Että ei ole tarvinnut väkisin vääntää mitään aamuliveä. Joskus oli se vaihe, että oli aika vaikeaa niin käynnistyä lähetyksiin, mutta nyt nämä on mennyt kyllä kivasti. Ja täällä on ihan hauskoja keskusteluita ollut ja niin edespäin. Katja, on hyvin livejä tullut. Niin. Joo. Ja Norjassa oli semmoinen juttu Oslossa myöskin, että siinä ei kannattanut autoa jättää yliaikaa. Aika aktiivisesti ne hinas ne pois sieltä, että se oli hyvä business noille
hinauspalvelulle, kun ne kiersi siellä kaupungilla, aika nopeasti vei, jos oli väärin pysäköity taika yli, niin aika nopeasti lähti auto kyllä. Katja, ei väkisin kannata mitään tehdä. No nyt sä oot, Katja, tänään väkisin vääntänyt joukkueen tuonne M-Fantasoliigaan. Katsotaan, onko ollut väkisin väännetty. Ja Eetun peliukot katsotaan ja sitten, kun Eetu sanoo, että on täydellinen joukkue, niin täytyy nyt ihmetellä sitä kyllä. Voihan se olla, että se on, en mä osaa sanoa. En mä mistään mitään ymmärrä muutenkaan. Timpuri sanoi, että Katja runnataan vaikka väkisin. Niin. Katja, autoista puheen ollen nyt toi Toitsukka lopettanut hälyttimen huutamisen. Mitäs toimenpiteitä joudut sille tekemään vai suostuko se ilman toimenpiteitä lopettamaan? Eetu sanoi, että on helvetin kova joukkue siihen nähden, ettei tiedetä eikä osata. Katja sanoi, että Kärpänen lähti sisältä. Onhan toi siis aikamoista, että jos autossa hälytin, soiko Kärpänen lentää. Joo. Miten sä sait Kärpäsen ulos sieltä? Jos Kärpäsellä avaa ikkuna, niin sinne tulee vaihtokärpänen hyvin nopeasti tilalle. Et miten sä onnistuit häätämään Kärpäsen? Katja, pitääkö seuraavassa vuodessa sanoa, että laittaa sen low-asentoon, ettei ota mistään kärpäsistä. Joo, onhan se aikamoinen rasite. Varsinkin jos se yöllä rupeaa huutamaan. Joskus just saa unen päästäkin 3 aikaa yöllä rupeaa huutamaan, niin se ei ole kyllä miellyttävää. Kun siinähän on aina semmoinen juttu, jos Katjakin auto rupeaa 3 aikaa yöllä huutaa varashälytin, se on pakko mennä katsomaan. Ei voi ajatella, että se on se kärpänen, koska siellä voi olla isompi kärpänenkin paikan päällä sitten. Sehän siinä on. Timpuri 3-1 laitoin Etelä-Afrikalle 347 helppona. Vai jumalauta, Timpuri, sä niin kuin aamusta iltaa painat hommia siellä Norjassa ja sitten kun sä saat rahaa, niin sä heität ne menemään Kankkulan kaivoon. Oisit pistänyt nyt Kanadalle sen rahan. Helppoa rahaa vielä kaikille. Toi ei Katja varmaan ole toi panos, vaan se on se voittosumma. 10 euroa vaan laitoin. Mä Timpuri sanoa saman kuin tuolle Eemelille, mä oon sanomassa, kun sä pelaat tommosen vedon. Eli 10, niin sä pistät 10 euroa, niin pistät kolikoina kädelle ja heität seinään. Niin ainakin osa kolikoista kimpoo takaisin, eli jotain saat takaisin. Mutta jos sä Etelä-Afrikalle lyöt 10, niin sieltä ei tule kyllä mitään. Eetu sanoi, että toi on sama kuin heittäisi kiven mereen. Juu, tai kolikot mereen, mutta Eetu, jos kolikot heittää talon seinään, niin niistä osa kimpoo takaisin. Eli siinä on jonkunnäköinen voittomahdollisuus. Mutta Etelä-Afrikkaa pelaamalla, niin se on kyllä olematon se voittomahdollisuus. Mutta Timpuri, toivotan sinulle kuitenkin onnea. En mä sitä sano, että mä toivon sulle tappioon, mutta jos sä pelaat tohon tyyliin, niin toivotan kuitenkin onnea. Olisihan se oli kiva raha. Ja jos saat voiton kiinni, niin muista liittyä kanavan jäseneksi. Hei. Et jos tosta tulee voittoon, niin muista liittyy kanavan jäseneksi. Siinä on ainakin varma tappio silloin, että ei ole pelkoa voitosta. Timpuri, että halvoin pelataan. Joo, mäkään en ole pelannut kyllä mitään. Että
Ei oikein, hyvä, etten ole pelannut. Katselot ei kenellekään tappiota toivota. Ei ainakaan rahapeleissä, ei tietenkään. Eikä Katjallekaan tuossa MM-fantasussa tappiota toivota, se tiedetään. Eli tämä on eri asia vähän, eikö vaan Katja? Mutta joo, rahapeleissä toivotaan että aina, että pelaaja voittaa, koska se on meidän kaikkien etu, että kun joku voittaa, niin voi ajatella, että itsekin voi voittaa. Mutta tosiaan en ole pelannut jääkiekossa, mulla meni aika hyvin. Kaikki vedot melkein osu, mitä mä pelasin jääkiekossa. Ja mulla on etu jääkiekossa se just, että ei tiedetä eikä osata, niin melkein kaikki tulosvetoon myöten osu, mitä mä pelasin, mitä mä pidän ihmeenä. Eli jalkapallopelit on mennyt päin persettä ja jääkiekossa osuu melkein joka veto. 2 tulosvetoa taisi ollut, mikä ei osunut, mutta tulosvedostakin osa osui ja sitten nämä yllätysvoitot osasin aavistaa. Ja ensi kaudellahan mä siirtyn Jokereiden kannattajaksi. En henkeä ja vereen, mutta Jokerit peliä mä seuraan innokkaasti. Täällä voimme sitten vääntää jääkiekosta. Tässähän kanavalla ei ole pahemmin jääkiekosta väännetty, kun mä en oikein tuo jääkiekko ollut mulla lähellä. Mutta nyt mä pelaan Jokereiden puolesta. En pelaa, mutta uskon Jokereiden pärjäävän. Ei se varmaan mestaruutta voita, mutta pärjää kuitenkin. Niin kannustamme Jokereita. Mites Katja, olisiko susta Jokerifaniksi? Tämän tiedä, fani on vähän väärä sanonta. Fanihan tarkoittaa hyvin aktiivista toimintaa, mutta se, että jos seuraa jonkun pelejä kannattaa, niin onko se nyt fani sitten? En mä tiedä. En osaa sanoa. Kanava sanoi, että Jokerit ikuisesti. Ja niin, kanavalla on sama joukkue tässä kuin mullakin mielessä. Ja mullahan tuo Jokerit lähinnä sen takia, kun mä pidin HIFK:ta ruotsalaisten joukkueena ja itse olen asunut Itä-Helsingissä, että omalla tavallaan Jokerit on siitä, mutta en mä ton Jalliksen aikoihin Jokereita oikeastaan seurannut yhtään, että kun se oli se Hartwall Arena, niin se ei ollenkaan ollut mun juttu siellä sitten jollain tavalla. Sitten kun se lähti tonne vielä muualle maailmalle seikkailemaan, se loppui siihen sitten. Mutta nyt tulee uusi Jokerit ja onhan se hauska tommonen narripaidat ja narriasut ja Se on vähän samanlainen, tuo Jokeri-fanit on vähän samanlaisia kuin Tampereen Ilveksen fanit, niissä on paljon samaa. Tappara on vähän semmoinen hienostoporukan joukkue ja HIFK on myös sama, että se on vähän niin kuin nyt ruotsinkielisten joukkue ja Ilves ja Jokerit on aika samantyylisiä kannattajajoukko mun mielestä, mutta voin olla täysin harha teilläkin. Mitä mieltä te olette? Onko Ilveksen ja Jokereiden kannattajia jotain yhteen? Kohta joku kirjoittaa, joo, molemmat on tottunut häviämään. No en mitä kyllä tarkoittaa. Ei jumalat. Eurooppaa riivavat helvetilliset helteet voi olla Suomessa vain ajan kysymys. Nyt on jo helvetilliset helteet tulossa. Voi jumaklavit. 70-luvulla oli kyllä kuuma. Mä muistan, kun mulla oli piiki Honda ja Malminiityssä pistin sen Hondan siihen jalanvara asfaltille, niin oli niin kuuma, että se asfaltti niin kuin suli alta. Eli moottoripyörä jalka meni syvälle asfalttiin, oli niin kuuma. 70-luvulla oli semmoinen kesä. Silloin oli sitä 3-5.
33,5 lämpötila. Mutta täällä Iltalehti nyt taas, että eikö Ilta-Sanomat, helvetilliset helteet. Niin esimerkiksi Espanjassa on ihan normi kesäsät ollut. Mitkä ne helvetilliset helteet? Ja Ranskassa oli ollut 40, mutta mä kävin Ranskassa 80-luvun puolivälissä elokuussa ja oli yli 35 astetta lämmintä Ranskassa elokuussa. Mä en muista tarkkaa vuotta, 80-luvun puolta väliä se oli. Niin, siellä kävelin toki ilman paitaa, siellä otin aurinkoon, mutta saattoi olla Pariisissa kyllä aika julma näky keskellä Pariisiin. No kuitenkin tämä on tehty. Valmosa, toivottavasti tänne ei tule hirmuhelteet. Kanosen upea ukkosmyrsky oli taas tänään. Mut joo. Kun miettii tuolla Espanjassa, jos siellä on 30 astetta lämmintä, niin Espanjan helleraja on se 30. Eli suomalaiset nämä säätiö aina antaa tämmöistä uhkakuvia. Nyt kuollaan just ja huonosti käy. Timrussa toivottavasti ensi viikolla alkaa helteet, kun loma alkaa. Oikein asfaltoidulla alueella seurauksena voi olla tulvi, kun tulee niin paljon vettä. Helvetti, koittaisi nyt päättää. Toistaiseksi kuluvan kesän lämpötila on 30,2. Ja sitten joku veikkaa, että voi ylittyä, mutta ei uskalla varmaksi sanoa. Tukalat 41 astetta pahtaneet Eurooppa jo pitkään. Suomen kaikkiaiko lämpöennätys on 2010 Joensuussa 37,2. Lukema liippaa läheltä euron hilmohelteiden 40. Vittu mitä juttu, onkohan tämä toimittaja ollut kännissä? Suomen kaikkiaiko lämpöennätys vuodelta 2010, silloin Joensuun lentokentällä Liberissä mitattiin 37,2. Lukema liippaa läheltä Euroopan hirmuhelteiden 40 astetta. Eli 2010 on ollut joo. Et kauheat ajat on odotettavissa nyt. Palmusout Iltalehti tuntuu vähän pelottelevaa ihmisiä. Ai vähän. Siis Iltalehtihän on ihan täys keltainen lehdistö, että aina on kauheita tapahtuma. Tuossa kun katsotte viikonloppuna, kun on lööppejä, niin siellä kerrotaan aina, miten sydämet nyt hajoaa ja miten ihmiset syö väärin ja miten koko ajan joku uhkakuva on odottamassa. Viikonlopun lööpeissä on aina joku raju terveysongelma. Ja viikolla sitten on sotaa. Eli Iltalehtihän on siis perustanut tämän toimintaansa, että viikolla kerrotaan sotatilanteista ja viikonloppuna terveys on vaarassa ja ilmasto romahtaa suurin piirtein. Eli tämä on ihan selkeä taktiikka. Aina ollaan pelko perseessä. Palmusot ilmankos ihmiset ahdistuvat. Niin on, kyllä tämä valtamedia. Ja Yle tekee ihan samaa, että presidentin adjutantti on kuollut. No okei. Näin käy, jos ajat nyt nurmikon lyhyeksi. Näin käy, jos nyt ajat nurmikon lyhyeksi. En viitti lukea. 1000 kuollut Ranskassa 4 päivän aikana, sairaalat ratkeamaisillaan. Eli miettikää, kun Ranskassa on toi helle, niin ihmiset on hukkunut, niin se on mennyt helteen syyksi, että ne on hukkunut. Ja niin edespäin. Kolarit on helteen syytä ja kaikki muutkin. Eli aikamoista kohu-uutisointia. Joo. Tämä lukee, että noin 1000 ihmistä on kuollut Ranskaa korvattavan äärimmäisen helleäänen yhteydessä.
Siellä on Jimi Holmberg oikein kirjoittanut, menisi parturiin. No, joo. Joo. Katjalle ilouutinen. Tuolla Ranskassa Pride-kulkue peruttiin, kun oli liian lämmintä. Pohjoisen ylpeys usko Argentiinaan. Joo, täällä lukee, että syy noihin Ranskan helleaaltoihin on fossiilisen polttoaineen käyttö. Ihan oikeasti, miten toimittaja voi tuommoista säveltää, että fossiilisten polttoaineen takia tämmöinen helleaalto Euroopassa, koska sitähän ei pysty tietämään, koska maapallon ilmasto ei ole stabiili, sehän kuuluukin muuttua. Mehän ollaan eletty jääkautta ja ollaan eletty helleaaltoa ja niin edespäin. Katja sanoi, se hukkuminen, sama kuin viime vuonna Suomessa, ei osata uida ja silti mennään veteen. Niin, kyllä. Kyllä vaan, näinhän se on. Katja, sä oot jees. Mutta kyllähän tämä on ihan paskaa tämän toimittajan juttu, niin kuin aina nämä on. Raju reaktio MM-fiaskoon, maan presidentti raivostui ja latoi kovia väitteitä. Taas on Cristiano Ronaldosta käsittämätön tieto. Ei viitti edes lukea näitä typeriä juttuja. Uruguay epäonnistui viheriöllä. Presidentti haukkuu päävalmentajan, kun Uruguay ei päässyt eteenpäin. No, en tiedä, oliko hän ainut, joka uskoi tähän Uruguayaan. Katsotaan, maa pyörii ja ilmastot muuttuu, niin se vain on. Pohjoisen ylpeys sanoi, ja Messi penkitettiin viime pelin, terveisin Ilta-Sanomat. Vilma Heitelän kilpasisko keskeyttää pelottavaan onnettomuuteen. Joo. Mitä helvettiä täällä on? Seksikeinun käyttöä keskellä Helsinkiä lasten nähden. Nyt kommentoi poliisi. Ihan oikeasti. Ihan jumalauta oikeasti. Miten toi on mahdollista? Pitäisikö sinne kuuko teillekin päin saada tämmöinen seksikeinu kesällä sinne torin kulmalle? Siinähän voisi viinakaupassa käydessä niin käydä vähän seksikeinussa keinumassa. Kysytään teiltä mulle, täällä on niin, kuinka hyvin osaat suomalaisten sanontojen alkuperät? Katsotaan, pitää luoda tunnus. En mä rupea mitään tunnuksia luomaan. Mä tein nyt tänäänkin ton aloituskuvakkeen, niin mä tein tuolla Geminillä ja pyysin sitä tekemään ton näköisen kuvan, minkä se sitten teki, niin alussa ei suostunut tekemään sitä. Se sanoi, että nykyisellään sinun käyttöoikeutesi ei anna mahdollista tehdä tämmöistä kuvaa. Et päivitä tilaus. Mä laitoin siihen, että en rupea maksaa yhtään mistään kuvasta mitään. Tai se teki semmoisen kuvan, missä ei ollut meikäläisen lärvää. Niin
Se sanoi, että sun pitää päivittää tilaus, että sitten hän voi tehdä tämmöisen kuvan sulle. Mä sanoin, että en rupea kyllä yhtään mistään maksamaan. Tee nyt se kuva tai mä otan sitten jonkun toisen palvelun, että eihän tässä muita vaihtoehtoja ole. Niin yllätys, se taas teki mulle sitten ton kuvan. Eli tekoälyn kanssa pystyy niin kuin myöskin väittelemään näistä. Välissä ei suostu tekemään, niin sanoo vaan, että en ota mitään maksullista palvelua, vaan tee kuva. Tai sitten mä katson muita palveluita, niin kyllä se sitten yllättäen teki taas kuvan. Eli kyllä tämän tekoälyn kanssa saa väitellä kyllä ja ei antaa helposti periksi. Tekoäly yrittää, yritit pakottaa maksullisen juttuun, mä sanoin, että en rupea maksamaan kyllä mitään. Katja sanoi, että tekoälyn kanssa pitää väitellä. Se on totta, vängätä. Sen kanssa pitää, että tekoälyn on silleen kehitetty, että kun sen kanssa väittelee, niin se ottaa opiksi. Eli se on tarkoituksella lähtee vänkyttämään. Ja kyllä se aika monta kertaa antaa siitä alussa vääriä vastauksiakin. Eli periaatteessa jos sokeasti uskoo tekoälyyn, niin kyllä menee pieleen. Mutta jos kyseenalaistaa aina vastauksia, niin saa parempia vastauksia. Mutta kyllä mä olen aika sinut tekoälyn kanssa, että saa nähdä milloin se alkaa mua höykyttämään, kun mä oon niin paljon sen kanssa vääntänyt niin sanotusti. Voi helvetti. Ajatteles Kuuko, miten maailma on mennyt eteenpäin. Kun mäkin olen sen ikäinen ihminen, että pitäisi olla vanhainkodissa vänkäämässä hoitajien kanssa aamupuurosta, niin mä teen sen täällä niin kuin kämpässä vänkään ton tekoälyn kanssa. Ja sitten mä ajan autolla, niin vänkytän sen kanssa. Niin, niin mitäs mieltä olet siitä? Onko maailma mennyt eteenpäin vai taaksepäin? Kanosa tuohon antaa tinkivara. Antaa, joo. Pari kertaa on tinkinyt sen kanssa. Ja mä oon uhkaannut sitä, että mä vaihdan toiseen tekoälyyn, niin sitten se on paljon suostuvaisempi. Katja, tekoäly aluksi yrittää miellyttää, sitten hallusinoi ja sitten kun suuttuu sille, se antaa oikean vastauksen. Joo, eikö se ole mielenkiintoista? Se on tarkoituksella tehty näin, että se oppii ihmisen käytöksestä. Eli mietipä Kuuko, kun säkin oot nuori poika vielä, niin kun sä tulet vanhemmalle iälle ja sit sä kinaat tekoälyn kanssa ja ihmettelet, että miten se on tommonen vänkkääjä, niin se on osittain runnarin kouluttama. Eli mä olen omalla tavalla kouluttanut tuota tekoälyä, mä oon niin paljon sen kanssa vääntänyt kyllä, että. Ja noissa kuvissakin on tullut aika paljon vänkytettyä sen kanssa. Kuuko joku päivä se tekoäly käyttää ja sitten tekoäly sille vänkyttää vastaan, että Kuuko sanoo, että perkeleen runnari, sun vika. Hei, muistakaapa yläpeukut arvoisat katsojat, vain 11, mutta se on toki aika hyvin, tuo yli 10 aina ilahduttaa. Katja sanoo, että se on hyvä kouluttaa. Joo, ainut huono puoli, että se tekoäly ei muista niin kuin varsinaisia keskusteluja. Toki se pistää talteen sen niin kuin koulutuksen kautta. Kuuko sanoo, että ei mulla hermot varmaan kestäisi sitä. Joo. Eli se on tehty sen takia, että se vähän niin kuin tekee vaikeammaksi tämän käyttämisen, että saa ihmiset oppia. Mutta se on tulevaisuutta ja parin vuoden sisällä, niin nythän oli joku uutinen, että valtion virastot alkaa käyttää tekoälyä. Niin minä vuonna nyt siirtyy kokonaan tekoäly. Oliko se peräti jo vuonna 2029 vai 2027, niin valtion virastot ja kelat ja muut siirtyy lähes täysin tekoälyn varaan. Niin on se kyllä aika huolestuttava. Googlella joskus lapsena oli virtuaali lemmikki. Ei kai se ole Tamagotchi ollut, Kuuko. Tamagotchihan oli aina, piti syöttää. Muistitko syöttää, Kuuko, Tamagotchia? Joo, Tamagotchi oli aikoina.
Katja sanoi, se tekoäly tulevaisuus aika hurjaa, on se. Kun katsoo niin kun tämänkin lähetyksen näitä mun viimeisiä kuvia, mitä muutamalla sanalla niin mä oon saanut tekemään tollaisia kuvia, niin onhan ne aika ultimaattisia. Kuuko sanoi, että sitä piti syöttää, ettei kuole, muista muuta. Joo, se Tamagotchi oli semmoinen ainakin, mä muistan. Tamagotchi. Kanava Dungeon Masters-tyylisen roolipeleissä jos on hyvä pelijohtaja. Katja sanoi, että sitten oli ne kultakalat, mitä piti syöttää. Mutta eihän Kuukolla mikään kultakalaa voinut olla. Kyllä se on Tamagotchi täytynyt olla. Ja Kuukon piti syöttää sitä. Ja nyt Kuuko, seuraava kysymys. Minne sä hautasit sen? Kuukohan leikki Tamagotchi, joo. Ja Kuuko piti sitä syöttää. Nyt seuraava kysymys, että minne Kuuko hautasit sen? Tamagotchi oli kyllä kova juttu. Mä muista, olen nähnyt sen ja jossain vähän kokeillut, mutta mä en oikein ollut leikkimisiässä silloin enää ja niin poispäin. Kanavalla oli armeijassa Tamagotchi, kunnes ammuin sen. Vaatiko se ruokaa? Prisma verkkokaupassa on vieläkin Tamagotcheja näköjään. Tamagotchi Original Enkel Dress virtuaalilemmikki 27,96. Sitten on Tamagotchi Original 42 €. Oho. Sitten vähän herkki. Katjalle löytyy Tamagotchi Paradise Pinkland virtuaalilemmikki. Onhan näitä Tamagotcheja. Jumalat, verkkokaupassakin on Tamagotchi. Ei ne ole menneen talven lumi. 31,99. Täällä on verkkokaupassa tosi iso tarjonta Tamagotcheille. Eiköhän Google laiteta tilaukseen Tamagotchit ja katsotaan kumpi saa kauemmin pysyä hengissä sen. Katja sanoi, mutta kyllä tekoäly tulee valtaa alaa. Itselläkin jännittää säilykö työpaikka. Niin. Kanavalla oma jäi Parolla ampumaradalle. Katjalla on oikeita lemmikkejä, ei tarvitse virtuaalia. Mutta Tamagotchi on helpompi sitä, että voi niinku sormella ulkoiluttaa, ei tarvitse lähteä ulos. Onhan se paljon helpompi. Ai kuukoo sitä Tamagotchi-ikää ja kanavakin. Silloin kun mä olin nuori tai lapsi, niin silloin oli jojo, oli kova juttu. Toki niitä superpalloja tuli myös 70-luvulla, mutta kyllä jojo oli kova. Taitavimmat teki niillä uskomattomia temppuja, jopa Eiffel-torneja ja kaiken näköistä, mutta niitähän oli erilaisia. Batman jojo oli aika kova ja niin edespäin. Jojottelu oli kyllä, niitä oli kyllä monella. Itselläkin on monta jojoa ollut. Ja omalla tavallaan sehän on fyysinen laite tuo jojo. Ja sitten kun miettii jojoa, niin aikoinaan se oli kauhea buumi, oli jossain vaiheessa jojotusta ja sitten oli taas joku 50 vuotta väliin, sitten se tuli uudestaan.
Ja tuo jojokin on semmoinen, mikä tulee aina välillä uudestaan ja uudestaan, mutta ei taida enää tulla kyllä. Eikö ihmiset enää jaksa jojotella? Tää lukee Lolo. Jojo CD-donissa on ja Kärkkäisellä on Pro Jojo. Joo. Kärkkäiseltä löytyy Jojo, yö. Mutta Prismastakin löytyy Jojoja. Ne on LED-valoilla varustettu. Tokmanilta löytyy Kalastajan työkalusetti Jojo-nimikkeelle. Täällä muuten puolenkulun peleissä, niin onko täällä Jojo? On. Butterfly. Satunnainen väri. 3,50 maksaa puolenkuun peleissä Jojo. Se on aika edullinen. Mutta on sitä mielenkiintoisia persoonia. Aikoinaan kun mä olin armeijassa, niin mun tuvassa oli yksi jätkä, millä oli jojo. Ja se jojotteli aina siellä kasarmilla kun oli, niin, tai patterilla kun oli, niin se jojotteli siellä jojon kanssa. Ja sen lisäksi sillä oli pornokortit, pelikortit. Oli kyllä mielenkiintoinen tyyppi noin kaiken kaikkiaan. Eli kyllä siihen aikaankin niitä persoonia oli kaiken näköisiä. Mutta silloin oli aika usein, se purkkaa ja jojotteli siellä patteriston, mikä se nyt on sitten, voiko sitä kutsua nyt nukkumispaikaksi tai siellä. Ja sitten sillä oli pornokortit ja se aina vilautteli niitä välillä. Se oli kova juttu armeijan aikaan. Katja on superpaloittu mun nuoruudessa ja ne pallot piti ihan itse käydä etsiä, jos laittoi alamäkeen menoa. Joo, ja kerrostalossa ne laitettiin tietysti portaisiin, sehän oli selkeä juttu. Kerrostalossa ylhäältä portaisiin superpalloja. Kanaosat oli yleikäinen, oli se vähän hauska vitsi armeijassa, kun kukaan ei kas kummaa ymmärtänyt meidän lemmikkejä. Ja se oli se juttu. Ja yksi hauska juttu vielä tuossa armeijassa, niin siellä oli yksi tyyppi, joka oli punk-rockari. Sillä oli Sex Pistolsin, tai minkä nyt siihen aikaan olikin tämä yhtyeen noita kuvia tuoseinässä tässä niin kuin pukukaapissa sisällä täynnä. Ja sitten niin se piti hakaneulaa poskesta läpi. Niin kapteeni kutsui sen puhutteluun ja se sanoi, mies, miksi teillä on hakaneula poskesta läpi? Niin se sanoi, että herra kapteeni, olen punk-rokkari. Se oli kyllä aika hauska juttu. Mutta kai se oli Sex Pistols. Muistan, että olisiko se ollut Sex Pistols. Katsotaan, miten Sex Pistols on ollut. Onko se ollut 77 voimissaan? Kyllä se oli 75 perustettu. Eli se oli hyvin aktiivinen silloin, joo. Alkuvuodet on 72, 76 ja maine on tullut 76, 77. Okei, se osuu just siihen. Palmusot superpallo oli hyvä keksintö ainakin sisällä visko. Kyllä, varsinkin jos oli jotain ruukkukasveja samassa huoneessa, niin sehän oli ihanteellinen väline leikkiä niin sanotusti.
Mutta joo, aika mielenkiintoista niin toikin tarina. Se henkilö, jolla oli se Hakanen, jolle hänethän vapautettiin siitä armeijasta. Mutta kuitenkin piti linjasta kiinni. Kaappi oli täynnä Sex Pistolsin kuvia. Katsotaan, että nykyään on mitään lävistyksiä tai vassariporukka. Mä en tiedä, armeijassa saako käyttää nykypäivän lävistyksiä. Ei taida vieläkään saada kyllä. Silloin kun mä menin armeijalle, piti tukka leikata lyhyeksi, että se oli ehdoton sääntö. Jos ei itse leikannut, niin muut leikkasi, eli se vaan oli näin. Mutta voi olla, että nykyisin saa olla kaiken näköistä. Kysytään tekoälyltä. Tai mulla ei nyt tekoälyä tässä. Katsotaan, jos mulla on kysytty. Saako armeijassa nykypäivänä käyttää lävistyksiä armeijan alokas tai vastaava? Tässä lukee 2 valintaa. Palveluksen aikana varusmiehelle ei ole sallittu käyttää näkyviä lävistyksiä nenä, kulma, huuli. Palveluksen aikana, kuten koulutuksessa, harjoituksessa, turvallisuus. Ei saa lävistyksiä pitää näkyvillä, se on turvallisuusjuttu. Nenäkorot, kulmakorot ja huulikorot on poistettava palveluksen ajaksi. Perinteiset nappikorvakorot saattavat olla joissain joukko-osastoissa sallittuja vapaa-ajalla tai kasarmin palveluksessa. Ne pitää poistaa tai teipattava piiloon. Aikamoista. Ei tommosia, no joo. Kanavassa Sex Pistols on ihan hyvä lanttatantta. Katja, sä oot Google on Kemi, niin niinhän se on joo, mutta mä nyt kirjoitan tuohon vaan Kemi, niin mä saan sen suoraan. Jouni sanoi, että nyt tuli uusi sääntö, miehet saa pitää pitkiä hiuksia armeijassa. Mä en pysty tuossa suoraan Googlena sitä käyttämään, että mä laitan tuon Kemin, niin se toimii silleen. Samoin tuossa puhelimessa, niin siihen avaa sen automaattisesti. Jouni sanoi, että miehet saa pitää pitkiä hiuksia armeijassa. Se oli Ruotsissa on ollut kai iät ja ajat se sääntö. Ruotsalaiset sotilaathan käytti tämmöistä tukkamyssyäkin joskus aikoina. En tiedä, käyttääkö vielä nykyisenkin. Mutta joo, ei kai se armeijassa sotilas ole siitäkin, että minkä pituinen tukka sillä. Ei, en mä usko ainakaan. Palmun mielestä eiköhän nekin kohta sallita. Niin, nythän tuo armeijan kouluttaminen ei mene niin paljon enää ryynäämiseen, vaan siellähän voi päästä tämmöistä ronen käsittelijäksi, niin ei tarvitse, ei ole haittaa koruista niin paljon kuin Rone käsittelee. Että se voi olla siinäkin, että mihin kouluttautuu jatkossa. Mä luulen, että noita armeijan koulutushääriä kyllä vähennetään. Kyllähän toi Rone on aika ylivoimainen nykypäivänä koulutussuunta. Varmaan verryttelypuku vaihdetaan hameeseen. niin. Mulla oli semmoiset siniset verkkarit aikoina armeijassa. Mä en tiedä, onko semmoisia enää. Kai ne on värikin muuttunut. Eihän niitä ollut silloin, kun semmoisia tumman sinisiä. Ja Katja sanoi, että voi kun olisin nuorempi, niin menisin armeijaan. Eikös Katja muukalaislegionaan pääse vielä? Katsotaanpa. Muukalaislegionaan lähdet tonne
Minkä ikäisenä voi vielä päästä Ranskan muukalaislegioonaan ja voiko naiset päästä sinne samalla edellytyksillä? Ikäraja 17,5–39 vuotta. Hakijan oltava sinkku ensimmäinen palvelussopimuksen ajan. Hyvää kuntoa, Cooperin testiä ja psyykkistä kestävyyttä. Kaikki kansalaiset käy. Rekrytointi ei tapahdu verkon kautta, vaan hakija on matkustettava omalla kustannuksen Ranskaan ja ilmoittanut johonkin legioonaan rekrytointikeskukseen esimerkiksi Pariisissa tai Aupaknessa. Ranskan kielen taito ei ole välttämätön ennakkoedellytys palveluksen aikana, mutta perusenglannilla pärjää hakuprosessin aikana. Katja ei taida plus 50 päästä. Joo, se on mennyt sulta ohi jo. 39 olisit vielä päässyt. Mutta voihan siellä Katja ikänsä valehdella väärennettyillä papereilla. Sehän on nykypäivänä suosittua tulla maahan väärillä papereilla. Jos tuolta ulkomaalta 30 ukkokin pääsee kouluun ala-asteelle, niin kyllä silloin tulisi Katjankin pääsevän muukalaislegioonaan, että näin mä ainakin ajattelisin. Niin, jos vähän huijaa jo. Emil sanoi, että no niin, nyt vihdoin kotona, osaisiko vihdoin laittaa Hollannin lipun värit oikein. Katsotaan ja me odotamme jännityksellä. Mä olin joskus ulkomailla tuolla lämpimässä maassa ja siellä oli tämmöinen niinku liito, hetkinen se oli tää niinku pentsihyppy, kun tää liito, mikä se nyt on, kun hypätään lentokoneesta laskuvarjolla, semmoisen liitovarjolla. Siellä oli tämmöistä juttua ja niin mun yksi tuttu kävi siellä hyppäämässä ja sitten se sanoi, että mene sinäkin. Ja mä painoin silloin 126 kiloa ja se painoraja oli 100 kiloa, että voi mennä. Se tuttu sanoi mulle, että valehtele siihen painoon, ei ne sitä mittaa. Niin mä sanoin, että en ehkä lähde kuitenkaan, jos siinä on yläpainoraja 100 kiloa, niin jos mä painan 126 ja valehtelen sen painon, niin mitähän siinä olisi mahtanut tapahtua. Että se ei ole niin yksinkertaista aina, että valehdellaan se ikä, että siitä voi tulla ikä tai paino, siitä voi tulla tiukat tilanteet, niin sanotusti. Ja en tiedä, Katjakin valehtelisi ikänsä ja sitten se lähti sinne juoksemaan, niin voisi olla, että se paljastuisi se ikä aika nopeasti siinä kyllä. Emeli kysyi, että onko toi. On Emeli ainakin aika lähellä. Katja on niin, siinä olisi käynyt huonosti. Nythän menee se joku poliitikko tuonne erikoisjoukkoihin ja voitte uskoa, että se saa sääliä koko ajan siellä ja muuta. Niin en mä oikein tiedä, mitä noin poliitikoilla liikkuu päässä, että ne yleensä lähtee tuommoista. Kanava sanoo, että paino pelasti. Joo, ylipainosta jotain hyötyykin. Katja sanoo, että mullekin kävisi huonosti, sen myönnän. Joo. Kanava sanoo, toisiksi se uskalta. No, mä käynyt helikopterilennoillekin muutaman kerran. Ei se nyt sen kummallisempaa sinänsä ole. Mutta en mä tiedä, onko se sellaista mielenkiintoa, että mä jaksaisin nähdä niin paljon vaivaa. Ja ilmaistahan sekään ei ole, että kyllä se mieluummin sen rahan käyttää, että rannalla ottaa aurinko ja rinksun, kun menee tonne johonkin koneeseen ja hyppää sieltä.
Emeli sanoi, että jos sun rukous vielä tuottanut tulosta, ei ole känsää kädessä. Odottele Emeli rauhallisesti, ei se niin nopeasti tapahdu, että kyllä se sieltä on tulossa. Tarkasta aamun ja illoin, niin sä näet, että onko siellä punottamaa alkaa. Kanavasta rehellisesti itse en ole, ois. No niin. Katja sanoi, että niin, Sofia, se saa siitä vaan paskaa, niin en ymmärrä, miksi ne meni. Raha, Katja. Onko sä kuullut semmoista vaihtovälinettä kuin raha? Eli ohjelman tuottajathan maksaa näille julkiksille, että ne menee sinne. Ei ne ilmaiseksi sinne mene. Kanava on helikopterissa ollut pari kertaa. Joo, mähän olin siinä Ideaparkin lennätyksessä. Mä tein siitä live-videonkin. Mutta kyllä mä sitten mietin, kun mä olin siellä helikopterissa, että kyllä se niin hepponen laite on, että en tule tässä elämässä enää helikopterissa menemään. Jos ei mediheli kuljeta, niin muuten en kyllä mene helikopteriin. Että kyllä se niin semmoinen rakkinen on, kun siellä istuu. Ja siinä jätkällä on vaan semmoinen kahva, mitä se huitoo, semmoinen pitkä joistikki. Se on kamalan näköistä jo katsoakin, se sen kanssa heiluttelee siinä. Ja sitten kun tulee näitä tuulenpuuskia, pyörteitä, niin ne ottaa aika mukavasti tuohon helikopteriin. Ja se räpättää ja vapattaa, niin mä sanon, se elämys ei ole sen arvoinen. Silloin pentuna tuli käytyä tuo hiekkaharjussa helikopterissa ja siitä näkyy, kun siellä oli se alahakka ja malminiitty ja nämä näkyy siellä alhaalla pieni. Olihan se jännää, mutta näin vanhempana siinä ei ole kyllä mitään jännää, katsella kuusen latvoja. Ja tossakin, kun se lensi tuosta Ideaparkilta, niin se lenti sinne Valkeakoskeita kohti ja sitten se kääntyi silleen, että se ei mennyt tuon Lempälän keskustan läpi edes, että lähinnä siinä näki kuusen latvoja, että en mä oikein tiedä. Joo, mutta tuli se käyty ja kuvattu livessäkin. Katsotaanpas muuten. Helikopterissa yleisölennätys Ideapark. Se on varmaan tämä muuten. Katsotaan, pyydetäänpä ehdotuksia tuohon. Tämä tekee uuden kuvakkeen tuohon. No ei panna tuo tekstityksiä, voisi tuohon vähän laittaa. Ei pysty laittamaan näköjään. Tämä on niin vanha, että siihen ei pysty laittamaan. No. Joo, tekstitysten luominen kestää. Mä laitan tähän paremman kuvakkeen, mä laitan linkin tästä sitten. Laitaanko tollanen kuva? Onko toi hyvä? Kai mä nyt ton siihen voisin laittaa.
Runnut Englanti on jatkossa, vaikka pelasikin nollapeliin. Katja sanoo, eikö vanhukset pysytä autoissa vaan. Niin, ja mielellään, että joku muu ohjaa niin. Mutta katsotaan vielä, saanko mä tuohon tekstityksi. Ei. Kohta rundi alkaa toi Etelä-Afrikka-Kanada-peli. Mitkään tuossa muuten ääni. No niin, hei, mä laitan teille linkin tuosta. He pantu soittolistaan. Ei oo. Miksi mä oon laittanut tota? No laitetaan se soittolista. Niin se voisi näkyä tuo sitten vähän paremminkin. Joo, tää on vähän jäänyt tänne keskeneräiseksi tää video. Katja, sä oot ihan hyvät ton äänet. Tässä tulee tää video. Mä lähden tuosta illan viettoon ja odottamaan uskomattoman hienoa jalkapallopeliä tietysti. Etelä-Afrikka Etelä-Afrikka ja Kanada välillä. Eli tuossa on tuo helikopterin lennätys, mikä oli Ideaparkilla, niin se on livenä aikoinaan tehty. Ja nyt laitoin sen tuohon näkyviin, niin voi jokainen katsoa, jos haluaa katsella. Ei se toki pakko ole sitäkään katsoa. Mutta joo, eipä tässä muuta. Muistakaapa yläpeukkuja pistää ja katsoa video. Sinnekin saa muuten laittaa yläpeukun tuonne helikopteri videoon. Ja se oli nyt ehkä tässä tämän päivän lähetys. Ja huomenna mun ei tule live, mulla on muuta projektia tässä. Mutta palaamme kyllä asiaan. Joo, mukavaa illan jatkoa, mukavaa sunnuntai jatkoa kaikille. Kiitos kun vaivauduitte olemaan paikalla.